Siis mun mielestä tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa meillä olisi aiheena Sony FX9, ja tämä ei ole vielä varsinainen arvosteluvideo, vaan multa on pyydetty vähän, että minkä takia mä päädyin juuri tähän kameraan ja vähän mun kamerahistoriaa ja sillä lailla. Eli ensimmäinen, ehkä jopa tärkein syy, minkä takia juuri päivitin tähän kameraan, on se, että tässä on Sonyn e-mountti. Se on yksi isoimmista syistä. Eli se sulkee pois se syy, Canonin kamerat, C500, mikä muuten monella tavalla jopa parempi kuin tuo FX9, mutta hintavempi kuitenkin. Ja siellä on se E-mountti, tai siellä on tuo Canonin EF-mountti, mikä on sitten, no, mullakin on pari Canonin optiikkaa, että kyllä sekin oli mulla sillällä pikkasen mietinnässä, mutta sitten mä ajattelin, että mulla on niin paljon E-mountin objektiiveja ja peilittömyys on mulle vaan iso asia, mä pystyn adaptoimaan ihan niin kuin kaiken käytännössä tarvittaessa, että ihan vaikka niitä Canonin lasiakin saa kuitenkin tähän, että e-mountti, way to go. Sitten Sony Venice, siellä on mahtavat värit ja kaikkea, ei autofokusta, ihan jäätävän kallis, ei sitä. Sony FS7 Mark II, Super 35 kennolla vähän alkaa olemaan vanhaa tekniikkaa, joo, puolta halvempi, mutta tässä on niin paljon isompia parannuksia, että mä koin tämän järkevämmäksi ostokseksi sitten tämän FX9. Ja tässä on muuten M&L:ltä lainassa oleva objektiivi nyt siinä kiinni. Otin sen sanomaan ehkä näyttävin objektiivi nyt ehkä kaikista, mitä mulla tällä hetkellä on. M&L on mun oma objektiivilainassa, se 200-600 mm. Niin tuo nyt ehkä sellainen näyttävin objektiivi tuohon laittaa kiinni ja laajin. Ei kuitenkaan niin laaja, että mä oon nimittäin pleissannut ton mikrofonin holderihan löytyy tässä FX9 tässä tällainen, mutta esim. 24 millisellakin tää on niin pitkä tää objektiivin tämä pääkin ja tämä karvaosuus, ja se ei mahdu tämä, niin tää on vähän turhan pitkä mikrofoni, niin 24 millisellakin jo näkyy, jos se on tosiaan tässä, niin näkyy kuvassa, niin laajemmalla vielä helpommin, niin sen takia tuo mikrofonin placementti on sitten pantu tuohon. No siinä oli jo aika lailla nuo syyt. Ja tosiaan yksi syy tosiaan, minkä takia juuri sitten Sony ja se e-mountti. Minkä takia se sitten pitää olla se? No tosiaan sinne tuli vähän peilittömyyttä ja tällaista. Mutta mulla on myös, sitten mä jätin kakkoskameraksi sen Sony A7 Mark III. Mikä taas sitten, siihen menee samat objektiivit. Se kuvaa S-Log 2, tällä mä kuvaan S-Log 3. Ne on ihan hyvin matchettavissa, tai siis tosi hyvin matchettavissa, kun käyttää värikorttia. Eli värikortilla tarkoitan tätä. Tästä saa matchettua. Mulla on semmoinen sovellus ostettu kuin 3D-Lut Creator Pro. Mä saan sillä käytettyä tästä, että mä oon ottanut profiilin. Siis mä yritän kaikki mun systeemit, kun tuossa on sellainen väriprofiili Veniseltä kuin S-Cinetone. Eli se on mun mielestä paras väriprofiili tällä hetkellä markkinoilla. Arrin kanssa siis toki hirveästi kilpailen. Mä tykkään myös tosi paljon Arrin väreistä, ja joo, Canonin värikki on kyllä tosi hyvät. Mutta on jotenkin mun mielestä parempi kuin Canonin värit tuossa Sony Venixessä. Sony Venice. Ja tämä on nyt sitten niinku käytännössä samat värit siinä S-Cinetone. Mutta S-Cinetone, se on niin kuin standard dynamic range, se ei ole log-profiileja sillä lailla. Siinä on 10,5 stoppia dynamiikkaa, että ihan hyvin kuitenkin, mutta tämä kamera pystyy 15 stoppiin, niin S-Log 3 pystyy sen sitten ottamaan talteen, niin mä otan S-Log 3 ja muutan sen S-Cinetoneiksi. Saadaan kaikki dynamiikka, mitä kameran sensorilla on ottaa, ja saa tehtyä sitten HDR-videon, taikka sitten saa tehtyä ihan standard dynamic range, että sitten siellä logia vaan venytetään log-profiilia. Sitten myös, että minkä takia mä sitten nyt myin Panasonic KH5, mä oon saanut sen myytyä. Mulla on vielä Summilux 15 mm objektiivi myytävänä, ja sitten se 45-175 vai 145 telezoom-objektiivi vakaajalla, ja sitten mulla on myytävänä toi Olympuksen se pannuka kuin kittiobjektiivi, että jos haluatte ostaa, niin pankaahan viestiä. Eli nämä on näitä Micro Four Thirds. Menee Olympuksen Panasonicin kameroihin, noihin uusiin. Toi Blackmagic Pocket Cinema kamera 4K menee. Ja sitten menee tämä Zcam
sarjan noihin MFT-muuntillisiin kameroihin. Sitten siinä mulla kysyttiin myös kommentissa siellä, että mitä eroa tällä ja sitten olla Blackmagicin Pocket Cinema-kamerasarjan kameroilla on, eli se 4K ja 6K, niin tässä on toi ND-filterit sisäiset, tässä on ergonomia paljon parempi, tämä on tehty videokameraksi, okei, nekin on tehty videokameraksi, niille ei saa RAW-kuvia, mutta ne on kuitenkin vähän sellaisessa rigattavassa muodossa. Tämä on tehty sillä lailla, että tämä ei tarvitse niinku rigata. Tämä otetaan mulla tuossa laukussa, tuosta laukustakin mä voisin tehdä tuossa myöhemmin videon, mitenkä mä paan tämän kuvaus valmiiksi, mutta siitä ehkä sitten viimeistään se sitten, kun mä teen virallisen arvosteluvideon kautta Revievin jonkin ajan päästä, kun mä oon mielestäni tarpeeksi tätä päässyt käyttämään, että mä voin antaa tästä niin kunnolla hyvän, rehellisen, pitkän ajan mielipiteen. Silloinhan näistä vasta voi olla niin kaikkensa irti, että mä en olisin päässyt tällä vielä live-striimaamaan kunnolla, että mä oon ottanut vaan kaappauskortilla ja sillä lailla live-striimannut tuonne Twitchiin. Kun tällähän pitäisi pystyy live-striimaamaan, kun saa Sonylta tunnukset tuonne XDCam Airiin, jonka kautta voi sitten striimata suoraan vaikka Twitchiin, YouTubeen, Instagramiin, minne nyt sitten haluankaan striimata. Että käytännössä pystyy suoraan kamerasta sitten. Ja sitten oli myös toinenkin tapa, miten siihen pystyy striimaamaan, mutta mä en muista, miten se oli, mutta me on... Tässä kamerassa on niin paljon kaikkea, että tätä ei niin kuin ihan hirveän nopeaa opi niin kuin kaikkea siitä irti, jos ikinä kukaan käytännössä tai niin kuin oppii, mutta niin kuin, että kamerasta voi saada kaikki irti, niin nykyään ne on niin hyviä jo käytännössä kaikki kamerat muutenkin, että, niin kuin, että niistä saa niin sanotusti kaikki irti. Ei niistä kuulu ottaa kaikkea irti, vaan sen, mitä sä tarvit. Tämä on nopeuttanut mun kuvaushommia. Tämä on näyttävämpi, helpompi. Mun ei tarvitse pelleillä filterienkaan, eli sillä lailla nopeampikin. Mutta toki myös miinuksena on tämä isompi ja painavampi, että joihinkin videoihin ja tämmöisiin, niin se on ehkä parempi. Se on A7 Mark III kuitenkin. Vähän, ne on työkaluja, ja eri työkalut sopii eri henkilöille paremmin. Toiselle sopii paremmin rälläkkä, toinen vetää rautasahalla. Ihan niin kuin, siis, no, toi oli aika iso vertauskuva ja iso ero, mutta anyways, vaikka eri merkin rälläköitä ja vähän tehokkaampaa rälläkköä, joka vanhaa seinää ottaa verkkovirrasta isommat virrat. Ja siis tällä lailla niin kuin eri ominaisuuksiltansa ja kaikilla, niin kuin, nämä on kaikki kuitenkin työkaluja. Ja teidän täytyy muistaa se, että niin kuin, ei pidä liikaa arvostella, mitä ehkä toinen on ottanut, mutta niin kuin, kannattaa niin kuin sillä, että mäkin tosi paljon punnitten, että mikä mun kannattaa ottaa. Seuraava askel tässä kamerahommassa. Niin mä oon justiinsa punninut näitä kaikkia, mitä tuossa ennemminkin tuli sanottu, että minkä takia ei kannata näin. Vähän tuota kamerahistoriaa, mitä mulla nyt on sitten niin kuin ollut, että tähän mun ensimmäinen oma, no firman oma, firma on mun oma, tää on mun oma, no joo, tavallansa. Mutta ammattivideokamera kautta, cinemakamera kautta, rakkaalla lapsella on monta nimeä tämän sarjan kamerallakin, mutta ensimmäinen, niin kuin, mähän kuvasin aluksi esim. Ihan YouTuben videot GoPro Hero 3 Silver, joo, sitten Hero 4, tää oikein tarkkaan muistella. Sitten siinä mulle tuli Bridge-kamera, no, mä kuvasin vähän Canon EOS, sitten mä kuvasin ensimmäisiä videoita tuolla Järkkärillä 500D:llä, vanha Canonin kamera, nyt saa varmaan satasella ostettua, ei mikään suositeltava, mutta kun mä sanoin. Mulla oli toi Panasonicin FZ300, oliko se seuraava ostos siitä. Mulla on nyt ollut kans kauan aikaa toi Sonyn action-kamera, toi X3-tonninen. Se on mulla action-kamerana käytössä tälläkin hetkellä. Ja Sonylta ei oo tullut sille vieläkään korvaajaa, josko toivottavasti pikapuoliin tulisi. Sitten mulla oli siinä toi Canonin 80D ja objektiiviä, se oli kans aika kauan aikaa. Sitten toi sitä ennen itse asiassa, oliko se sitä ennen? Okei, siinä oli toi Olympus OMD M5 Mark II, se on kauhea nimi, niin ei ikään minä muista, että mikä se oli se malli. Eli se oli mun Micro Four Thirds -kamera siinä.
siinä mä hommasin sitten, siinä se Olympuksen pannukakku kitti objektiivi tuli siinä ja mulla tuli siihen objektiivi ja sitten mä hommasin tuon Panasonic EH5, mikä nyt on viimeisin kamera, mikä on myyty, niin mä vaihdoin sen Olympuksen ja Canonin niin kuin siihen. Ja osa on sitten näin niin kuin myyty, mutta toi on tavallaan ainoita vaihtoja. Siinä kun oli GH5, niin mulla oli myös yhtä aikaa tämä Sony A7 Mark III. Mä ostin aika lailla silloin, kun tämä tuli julki, mulla on siitä sitä kanssa se video ihan. Se on mun ensimmäinen täyskennonen kamera, ja nyt on sitten tosiaan toinen, tämä on kanssa täyskennonen, mutta tämä on Cinemasarjan kamera. Että nyt tavallaan se ainoat kamerat, mulla oli myös se Sony X3N, se 50€ kamera, mistä mulla oli se video, mä oon sen myynyt kanssa, tämän kanssa 50 myytyä. Et siinä ei tullut tappioitakaan tehtävä, mutta mulla oli tarkoitus tehdä siitä, että se oli halpa ja silleen, että se olisi aina joukossa, että se on halpa, niin sitä ei tarvitse niin paljon varoakaan. Mutta nykyään nuo kännykkäkamerat on niin hyviä, että siis jos haluaa niin kuin kamera joku aina joukossa, niin hommaa semmoisen kännykän, mihin on ihan ok hyvä kamera, kuin esim. Mulla Samsung Galaxy Note 10 Plus. Tässä on kolmekin hyvää kameraa, kolme eri polttoväliä, että on laaja normi ja tele. Kaikki aivan ok kännykkäkameroita, että ne on vähän ehkä sellaisia ylitarkkoja ja sillä lailla, mutta menee ihan johonkin tommoseen Instagram-käyttöön ja tommoseen, että ihan niinku semmosena niinku aina mukana olevana kamerana, niin tosi, tosi hyvä. Sitten kun halutaan tosiaan oikeasti niinku kuvata, niin sitten se A7-3 on mulla niinku valokuvaus. Käyttää sellaisena niin kuin muuten pienempänä kamerana, mihinkä mulla on objektiiveja. Nyt sitten löytyy noita Sony E-mountin objektiiveja ja muutamia sitten Canon mountin objektiiveja adaptoitavissa olevia. Ja sitten noita Sonyn omia, millä on sitten niin kuin paras autofokus esimerkiksi siinä. Kuitenkin vähän tällaista pikkuista autofokustestiä ja toki nyt meni vähän toi valoisuus, että kuinka hyvin esimerkiksi siinä. Siinä toimii sillä objektiivilla, jos siinä mulla se autofokus päällä toivottavasti oli. Se on vähän huono aina näin, kun itse kuvaa ja itse on niin kuin, pitäisi olla kameramiehenä, kun siitä ei näe sitä näyttöä. Että mä voisin toki hommata siihen sellaisen peilimodin tai käyttää, no se olisi ehkä niin kuin kannattavin, että autofokus pystyisi silti täydessä toiminnassa, kun se on jostain syystä siinä. Tämä on paljon parempi olisi tämän videon kuvaukseen, mutta kun se on tässä, tämä on nyt tässä rekvisiittänä tämä FX9, niin tästähän voi vaan kääntää tuosta näytön, jos haluaa kuvata YouTube-videota ja sitten tuolta flippaa sen, niin kuin se kuvan saa flipattua tuolta noin. Ja se toimisi siinä sillä lailla. Mutta kun siinä ei ole minkäännäköistä flippinäyttöä, että kännykkäänhän saa peilattua wifin kautta esimerkiksi kuvan, mutta sitten menee toi niin kuin naama-autofokus. Toki siitä on tullut jo se A7 Mark IV R. R-sarjan sitten, mutta eli se on niinku yli puolta kalliimpi ja se niin paljon parempi on ainakaan video-ominaisuuksiltaan siinä. Nyt on sitten silmätarkennus ja näin, että mä en tiedä meneekö siinä sitten, jos wifin kautta yhdistää vaikka käyttää kännykkää näyttönä, niin kuseeko siinä se autofokus, mä en sitä tiedä, mutta ehkä tulee sitten hommattua jossain vaiheessa se seuraava, mitä niinku jos kameraa päivittää, niin luultavasti sen vaihdan sitten S-sarjalla aseen uuteen, mikä tulee jossain vaiheessa, mutta ei silläkään nyt sillä lailla kiiristä ole, ei mulla ole niinku tarvesta nyt juuri sille, ellei se oikeasti ole ihan hitokseen parempi kuin se niinku oikeasti ihan niinku hirveästi, et kun sekin on jo tosi kova peli, mikä siinä kuvaa, et tavallaan se on niinku, mitä investointeja nyt tässä niinku. No, täällä oli tarkoitus olla kamerapainotteinen video, niin en nyt ehkä mennä liikaa siihen, mutta niin kuin justiin se on jotain, mulla on tulossakin, niin matteboksi ja panostusta niin kuin justiinsa tuohon optiikkapuoleen nyt sitten tarvii pikkasen enemmän, mutta optiikatkin on toistaiseksi aika hyvin kunnossa, että laaja objektiivi, niin kuin tässä on nyt emmänneltä lainassa tämä 14mm, niin yksi laaja objektiivi, mä ehkä suunnittelen, tai niin, tässä on vähän suunnitelma, en vaan oikein osaa päättää, että ottaisiko nyt sen Samyangin 18mm f1.8, taisi olla, oliko niin nopea, vai Tamronin 20mm f2.8. Voi olla, että se Samyangikin oli 2.8, että sen takia se on niin vaikea, mutta nyt jos se olikin 1.8, niin ehdottomasti mun kannattaa se, mutta mä oon ollut vähän niin kuin
kahden vaiheella, että niin se on kummaskin paljon hyviä puolia, mutta niin se on kans. Ja sitten ne on kummakin niin third party, että mulla on tämä laajakulma objektiivilla, se on se focus breathing olisi niistä ehkä paras testata, että se olisi niin kuin se päättävä tekijä, mutta niin kuin muuten niin toi noin laajakulma objektiivilla esiin tämä, niin tämä menee aika hyvin manuaalina vaan, että laittaa jonkun F8 ja tarkentaa keskelle, niin se on melkein kaikki tarkennettuna terävänä siis. Onkohan ihmeessä kommentti, jos on jotain tällaista lisää kysyttävää tai jotain, mitä haluaisitte nähdä meikäläisiltä. Ehkä mä teen jopa, miten mä editoin videoni, miten mä editoin tämän videon. Se ehkä se olisi hyvä pointti tämmönen. Tää on aivan peruseditoitava kuitenkin. Niin. No joo, en tiedä kumpi tulee ensimmäisenä julki, mutta joka tapauksessa me nähdään ensi videossa ja missä nähdäänkään. Siis poikka, moi, piu, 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 piu.